kun olet luomassa kalenterikutsua ja kutsumassa tähän osallistujia, ei ole kovinkaan mielekästä aina listata jokaista yksitellen. Ja varsinkin kun teemme näitä kutsuja aika usein, on olemassa helpompi tapa ja katsomme, miten se tehdään. Mennään tähän alareunaan, siinä missä on sähköpostikalenteri, mutta tässä on yhteystietokohta. Valitsemme täältä nuolen alta uusi yhteystietoluettelo. Ja tulen tähän kirjoittamaan nimen tälle luettelolle. Ja on järkevää käyttää sellaista etuliitettä, että kun sinulla on monta eri ryhmää ja haluat valita niiden välillä, niin se alkaa aina samoilla kirjaimilla. Tässä voisin vaikka tehdä näin. Ensin alkaa ryhmän nimi vuosiluvulla ja sen jälkeen tulee itse aine. Sen jälkeen lisään osallistujia. Kun olen valmis, luon tämän luettelon. Nyt näemme, että tässä on useampi luettelo. Ja kun menemme tänne kalenteriin ja luomme tämän kalenterikutsun ja kun lisätään osallistujat, niin löydän tämän näppärästi tällä tavalla. Tässähän on siis kaikki ne valitut osallistujat.